Akeperä ja mä tyyppinen firma. Ei tossa ole niinku mitään järkeä. Välillä meillä skataa. Nämä johtajat haluaa pitää sitä valtaa. Mä en ymmärrä, että mitä meillä on hyviä veronmaksajia vastaan. Korporaatioiden kanssa naimisissa. Jallis on aika humoristisella <coughs> päällä. <tos> Miten Suomeen saadaan lisää yrityksiä? Miksi Suomeen ylipäänsä pitäisi saada lisää yrityksiä? Siitä me ollaan tänään keskustelmassa. Liikennytin Jallis Harkima ja Yrittäjä ja sijoittaja Kim Väisenen, tervetuloa molemmille. Kiitos. Ähm, mennään ihan siihen alkuun, että, että miksi Suomeen tarvittaisiin lisää yrityksiä? Onko meillä niitä tarpeeksi vai ei? Meillä on kauhean paljon työttömyyttä tällä hetkellä ja, tota, ja yritykset ovat ainoat, jotka pystyvät työllistämään. Ja ja mä olen sitä mieltä, että isot yritykset, jos ne investoi ja laajenee, niin ne tekevät sitä automatisaatioon ja tekoälyyn ja digitalisaatioon ja ne ei saa lisää työntekijöitä sillä, että silloin pienet keskisuuret yritykset on ainoa, jotka voi työllistää ihmisiä Suomessa ja sen, vuoksi mun mielestä me tarvitaan lisää yrityksiä, jos me päästä joskus tästä työttömyydestä ja, ja muusta niin, ja halutaan, että, että nämä ihmiset työllistyy, niin niin silloin me tarvitaan lisää yrityksiä. Niin. Itse asiassa Suomessa on yrityksiä enemmän per capita kuin Ruotsissa tai Saksassa. Ja se on meillä oikeastaan ongelma, että meillä on ihan hirveä määrä, taita täällä 180 000 yksin yrittäjää. Ja mä en ole ihan varma, tarvitaanko me enempää yrityksiä, mutta me tarvittaisiin yrityksiä enemmän työntekijöitä. Ja siinä taas tulee se, se seinä tulee vastaan siinä ensimmäisen työntekijän palkkaamisessa – ja musta olisi hienoa, että nämä nykyiset olemassa olevat yritykset uskaltaisivat tai pystyisi palkkaamaan sen ensimmäisen työntekijän. jokainen 180 000, kun palkkaisi yhden, niin se on 180 000 työtä vähemmän. Tässä on niin se ongelma mun mielestä, että silloin kun talous menee huonosti, niin on todettu, että monessa maassa tulee lisää yksinyrittäjiä. Ja siksi meillä on niin paljon näitä yksinyrittäjiä, koska yritykset ei halua palkata palkkalistoilleen ottaa niitä enää työntekijöitä. Ja se on ongelma ja siksi syntyy näitä yksinyrittäjiä niin paljon. Ja, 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 ja tota, mun mielestä se todistaa vaan, että meillä ei mene yrityselämässä hyvin, jos meillä tulee kauhean paljon yksinyrittäjiä. Että Ruotsissa on suhteessa ja muissa maissa on suhteessa vähemmän yksinyrittäjiä kuin meillä. Joo, ja se on jännä homma, että tota, kun talous lähtee aina nousuun, niin mikä tapahtuu tilastossa ekana? No se, että yrittäjämäärä vähenee. Mm. Mutta se on, että ne, ne jotka niinku on, ei vaan satu löytämään työpaikkaa ja haluaa oikeasti töihin, niin ne perustaa sitten sen nakkikioskin niin. lainausmerkissä, olipa se mikä tahansa, ja yrittää. Ja sitten kun taas työmarkkina on, on niinku, niin sanotusti takaisin normaalina, ne niin palaa töihin sitten firmoihin. Et, et, niinku, joskus vaan luin, että Ugandassa oli maailman korkea yrittäjäaste. Se oli yli 80, kun jokainen oli yksi yrittäjä, kun ei, ei, ei ollut työpaikkoja, eikä ollut firmoja. Ei me siihen haluta. Mutta kyllä se olisi, olisi hienoa, että jos pystyisi tuota firmat palkkaamaan lisää ihmisiä. Niin, Mutta sinänsä niinku, kyllä se jossain määrin niinku yre, ymmärtää, että sä oot yrittäjä, jos sä oot niinku AD tai sä oot joku – mikä nyt vaan, ja sä haluat tehdä monelle yritykselle hommia ja, ja, ja saada lisää tienistejä, niin siitähän – kanssa syntyy tämä yksin yrittäminen, että, että sä palvelet muita. Se, minkä monet yksinyrittäjät vaan unohtaa, – mihin verottaja sitten tarttuu, että sulla pitää olla vähintään kolme työnantajaa muuten sitä ei hyväksy. Jussi Se tota, yrittäjän riskin työntekijän riskien, kun sä oot yhdellä päämiehellä duunissa. Joo. Mulla kävi eilen sähkömies. Ja siis on sama, löysin loistavan sähkömiä. joku tarvii joskus loistavan sähkömiehen, niin multa löytyy. Ja tuotta, mä oon aina sen kanssa tekstiviestillä. Ja sitten mä laitoin, että voit, voisitko tulla käymään. Viime vuoden puolella sanoi, että hän ei ehdi liian kiire. Joo. Laitoin tähän vuoden puolella, että, että voitko tulla käymään. Sitten sanoin, että no voi tulla. Ja hän tuli Joo. siis eilen. Eilen käymään. Se sanoi siinä ovella, että mä en ole muuten enää siinä firmassa töissä. Haittaako se? <laughs> sanoin, että ei haittaa yhtään. Hän, hän oli siirtynyt yksi yrittäjäksi – ja tuota, tuota, silloin oli pakettiauto täynnä tavaraa ja teki ihan helvetin hyvän jäljen niin kuin aina. Hän vaan ymmärsi, hänen duunissa niin hän voi olla yksi yrittäjä, mutta sä et oikein voi pyörittää ravintolaa yksi. Jei. Tai sit se on todella... Mut hän pieni. tienaa varmaan paljon paremmin nyt. Hän, hän tienaa paljon paremmin ja hän vaikutti ihan onnelliselta niin kuin tähän, no. tähän tuota, tuota, päätökseensä. Ja saa itse päättää asioista. Joo, ja tuli nopeasti ja teki duunia tuota sanovat, että lasku tulee sähköpostissa perässä. Sanoo, Tervetuloa uudelleen, kun tarvetta tulee. <hästi hati> <hati> <hati> Mutta eli siis nyt yksi iso ongelma on se, että firmojen on vaikea palkata työntekijöitä. Oliko oikein? No se riski on suuri. Ne ei halua palkata niitä työntekijöitä, kun niistä ei pääse eroon. Siis koko tämä Tämä, tämä paikallinen sopiminen, mistä nyt puhutaan kauhean paljon, mistä kokoomus ja keskusta puhuu ja siis poliittiset puolueet puhuu. Sitten kun ne istuu hallituksissa, niin ne ei tee mitään sille asialle ja yleensä nyt kun on vasemmistohallitus, niin silloin tällaista paikallisesta sopimisesta pitäisi päästä eteenpäin ja, ja sehän lisäisi niin työntekijöitä, Työn, silloin pystyisi palkkaamaan työntekijöitä, jos sä pystyisit joustamaan näistä palkoista ja näistä työajoista, koska silloin sä voisit tehdä töitä silloin, kun on töitä ja sitten sä voisit palkata ihmisiä lisää silloin, kun sä tarvit työntekijöitä ja sä voisit katsoa niitä työaikoja ja sitten meille maksetaan tekemättömästä työstä, mä aina puhun, tekemätön työ on sunnuntaina, kun sä saat tuplapalkkaa, niin, niin sä et yhtään sen enempää töitä, mutta sulle vaan maksetaan tuplasti palkkaa. Ja se on semmoinen, missä pitäisi meidän päästä eroon, että että nämä kaikki päivät olisivat samanlaisia ja pystyisi joustamaan, niin silloin me voisimme palkata enemmän työntekijöitä. mä olen joskus kirjoittanut tässä semmoisen kolumnia, muista kenelle sen kirjoitin. Ja vähän selvitin, että paikalle sopisi, mistä lähtien sitä on puhuttu. Ja löytyy, löytyi, 90-luvun alusta oli siis tota semmoinen, niin oli Lauri Ihalainen, no. joka oli SAK-mies ja sitten oli joku kirjapaineen liiton mies. ne sanoivat, että, jo, että yritysten tarpeet on niin erilaiset, että et, et on ehdottomasti joudutettava paikallista sopimista. Tämä no. olisi ollut ehkä 9-3, no. kun laman pohjalla. Ja sen jälkeen paikallinen sopiminen on ollut suuresta saatanasta. No. Ja se suuri saatana tarkoittaa sitä, että jos te yhtään päätetään paikallisesti, niin se tarkoittaa sitä, että työntekijöiden – kaikki oikeudet poletaan niin kuin tuota, tuota, katuojaa ja unohdetaan, että meillä on niin yleissitovaa lainsäädäntöä ja Tuota, tuota, tai niinku, työsopimuksia ja sitten on niinku, lainsäädäntöä olemassa, niin tuota, tuota, kuvitellaan, että se niinku, romahtaa täysin se rakennelma, että jos muutamasta asiasta voidaan niinku, sopia. Ja hyvä esimerkki on niinku, työaikapankit. Mä olin itse yrittäjä, mulla oli paljon porukkaa. Ja no, se työ ei ollut semmoista, että vaatii hirveästi venymistä, mutta sitten paikallisesti keksittiin, itse, että meillä on 40 tunnin työaikapankki. Mm. Eli se on noin niin kuin viikon verran, että sait olla miinusa tai plussaa. Ja sitten meidän juristi sanoi, että niin, että kun me ei ole jä, että on järjestäytynyt työnantaja, on parissa eri liitossa ihmisiä, tämä on kyllä tosi vaikea. Ja sitten meillä työsopimuksessa kirjoitettiin, että, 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 olemme paikallisesti sopineet näin, että voidaan plus miinus 40 tuntia, että elkää kertoko kenelle. <hä> ja nyt, nyt, sitten, siitä on niin 15 vuotta aikaa, niin nyt se 40 tuntia on niin kuin pikkuhiljaa tullut eri työehtosopimuksia. Joissakin taitaa olla jo 60 tuntia. Että onhan se uskomatonta, että lähdetään siitä, että talvella sä haluat olla sisävesilaivan kapteeni no. ja kesällä sä haluat olla luokaopettaja. Joitakin duuneja, esimerkiksi nyt kun on tullut lunta ja katolta pudotetaan mm. lunta, niin sitä voisi vaikka tehdä kymmenen tuntia vaikka päivässä mm. kiinteistöhuollossa. Sitten sä keräisit tässä kesän tai siis kevään aikana vaikka sinne työaikapankkiin vaikka sata tuntia. Mm. Ja sitten sanoi, että hei Paitava, että nyt kun tuli – kivat kevätkelit, niin mä kaksi ja puoli viikkoa poissa. No, mutta tässä ei ole siitä kysymys. Tässä on siitä kysymys, että ammattiyhdistys liikkeet haluaa sen vallan. Pitää itsellään ja, ja, kun tehtiin tutkimus, niin Suomi oli jollain sijoilla siellä 160, kuinka äh, liukuvat tai kuinka liikkuvat meidän työmarkkinat on. Et me ollaan niin ihan kivikaudella tässä ne niin, on, ajassa. Ne niin, on tuo Weffillä, eli World Economic Forum, niin tota, Äh, palkan tuota, tuota äh, sopimusmahdollisuudet, niin me oltiin viimeisellä siellä siinä. Ihan, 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 viimeinen sija. Ja siinä on se jännä homma, että, että on tullut paikallisia eriä. Ja nyt itse asiassa ei pitkä aika ennen joulua, että et kun oli, että jos on kolmen prosentin parkan korotus, niin on silleesti aikaisemmin ollut esimerkiksi, että, että siitä yksi prosentti menee kaikille, ja sitten kaksi prosenttia voidaan sopia niin paikallisesti, että hyvä kaveri <laughs> saa neljä ja huono saa nolla. Niin nyt on, kun mä olen ilmeisesti pikkuhiljaa liuduttu siihen, että sitä paikallista sopimista tämän osalta on vähemmän ja vähemmän. Niin on. Eli, eli, nyt onkin, että se 2,5 prosenttia on niin kaikille, ja sitten se puoli prosenttia, mikä sä voit jakaa kaikkien työntekijöiden välillä. Ja sitten siinä on vielä sellainen juttu, että sä et voi paikallisesti sopia mitä, jos sulla ei ole luottamusmiestä. Eli jos sulla on luottamusmies, niin silloin sä voit sopia jostain. Ja mutta sulla jos sulla on luottamusmies, ja... pakko. Niin. Sekin on ihan niin kuin, tää, ja kukaan ei uskalla tehdä mitään. Ne eihän Sipilän hallituskaan uskaltanut tehdä, niin menee. Paskat housuihin heti, kun ammattiyhdistysliike sanoi, että me mennään lakkoon. No, mutta mitä tapahtui Englannissa? Margaret Thatcher hoiti tämän koko homman, ja koko maa meni lakkoon, ja sitten se meni läpi se juttu. Niinhän se pitäisi sitten tehdä, jos ei ole muuta mahdollisuutta. Joo, mä, mä luulen, että se nyt niin kuin on myös... Niin kuin toimialoja, joissa tämä paikallinen sopiminen on kasvanut koko ajan. Ja ilmeisesti niin teknologiateollisuudessa se on viety aika pitkälle. No metsäteollisuus ainakin. No, no metsäteollisuus on tulossa, <laughs> koska ne erosi kaikista mahdollisesta. Niin, pitää, niin tulee niin. tapahtuu, se on ainoa tapa. No, mitä tämä muuta siis käytännössä tarkoittaa, että nyt kun metsäteollisuus jäi näiden sopimusten ulkopuolelle? Tai oikeastaan on no kysytään te... vielä niin päin, että, että, minkä sopimusten ulkopuolelle tämä metsäteollisuus siis jäi? Niin, käytäntö no. on se, että kun aikaisemmin on ollut työntekijäjärjestö ja työnantajajärjestö, hmm. jotka on neuvotellut, niin jatkossa tehdas A, B ja C, he neuvottelevat omat ehtonsa. Tosiaan ne... paperityöläisten taas ilmoittaa jo, että, että meidän, meidän tuota, ehdot, niin tullaan jokaiselle tehtaalle, tulee, niin kuin liitto tulee sopimaan niin. et nähtäväksi jää, että kuka seuraavana lipeää siitä tuota, tuota äh, niin tämä on just sitä paikallista sopimista. Että ne sopii paikallisista työehdosta, tunneista ja palkoista. Tehtaanjohto sopii työntekijöiden kanssa, ei se, ei se sen kummallisempi. No, mä olin maapuolustuskurssilla, siellä oli sitten metsäteollisuuden puoleltakin johtaja. Ja kyllä niinku vilpittämästi sanoa, että, että jos vertaa palkkakustannuksia Suomen, Ruotsin ja Saksan välillä. Siis Saksahan on euromaa ja Ruotsi nyt ei ole. Niin siinä on kumminkin niin paperiteollisuudessa useamman kymmenen prosentin ero Suomen haitaksi – Mun mielestä siinä on niin, että, Suomessa paperityöläinen saa 6 tonnia ja, Saksassa 4 tonnia. se on niinku se faktinen ero siinä. Joo, se, se on useampi 10 prosenttia tapauksessa. All right. Um, no tämä paikallinen sopiminen, tämä nyt on yksi. Tuleeko teillä jotain muita juttuja mielellään sitten? No semmoisia käytännön pikkujuttuja, että esimerkiksi kun lähdet yrittämään, yrittää lainaa millään muulla tavalla kuin laitat talon pantiksi. Ja no, itse sulla pitää se, olla enemmän vakuuksia kuin sinulla. Niin, on niin no, tuossa oli yksi tuttava kerto, että hänellä oli 100 prosenttia vakuuksia, eikä riittänyt ei. pankille. niin se oli kysynyt sarkasti, että riittäisikö 150. Mm. Mut siis, että on maita, jossa on, että sä et voi sun ensisijaista asuntoa, ei voida velvoittaa niin kuin velkojen pantiksi. Et jotakin tämmöistä pitäisi kokeilla niin kuin out of the box. Jotkut väittävät, että Suomessa on maailman ankari konkurssilainsäädäntö. Mä en tiedä, onko se totta, mutta Suomessa menee semmoinen 3000 firmaa vuodessa niin kuin aidosti konkurssiin. Ja siellä on paljon, että sitten sulla menee se asunto, sitten menee kesämökki, sulta menee auto. Minusta kaikkein paras on toi ST1 antoinen kun osti tuota selliltä nämä pensa-asemat. se on siis satojen, satojen miljoonien laina. Ja hän oli neuvotellut ja yrityskiinnokset ja muut. Ja sitten kun oltiin siinä vaiheessa, että piti nimikirjoittaa paperi, niin sitten oli sanottu, että me halutaan vielä tuohon velkojen niinku, vakuuduksi sun, sun asunto. Mm. Niinku että sä otat niinku, puoli miljardia lainaa mm. ja sitten sit sanotaan, että niin, että mut, mä haluan vielä tuohon sun miljoonan asunnon siihen. Mm. Niin, niin, tätä itse asiassa Etla on tukenut, että sen takia Suomen niinku elinkeinorakenne on se, mikä se on. Eli meillä on keskimääräistä enemmän suuryrityksiä, sitten meiltä puuttu, puuttuu se mittelstandi siitä välistä ja sitten hirvittävän pitkä häntä näitä pieniä yrityksiä. Niin ne sanoivat, että syy on pitkälti yritysrahoituksessa. Se oli heidän niin kuin statement sitten niin kuin tutkimuksessa. Että niin kuin, tuota, pankki on helppo antaa suuryritykselle rahaa. No, sitten on toinen asia on se, että, tuota, että kun se ihminen sitten on mennyt konkurssiin. Niin, tota, niin, se ei pääse pois sieltä. jos ajatellaan, että meillä on niin ja kymmenen kappaletta, niistä säilyy kaksi kappaletta ja jotkut menee konkurssiin, niin nämä ihmiset menee konkurssiin ja ne ja velkavankeuteen ja ne voi aloittaa uutta yritystä. Ja kuitenkin täällä on paljon semmoisia yrittäjiä, jotka on ihan fiksuja, jotka pystyisivät aloittamaan uuden ja saanut kokemuksen siitä, mitä ne on tehnyt virheitä ja ne pystyisivät aloittamaan. Verohallituksella on nyt 2,5 miljardia rahaa tämmöisiltä tämmöisiltä yrityksiltä, jotka on mennyt konkurssiin saatavia. Ja entinen verohallituksen johtaja sanoi mulle, että ne haluaisivat päästä eroon niistä, koska ne on kustannut erävaa ja ne ei saa sieltä yhtään rahaa. Niin pitäisi päästä niinku uuteen alkuun paljon nopeammin. Että jos ajattelee, että pari vuotta sitten vasta 90-luvun yrittäjät sai velat pyyhittyy pois, niin meidän pitäisi olla semmoinen konkurssilainsäädäntö, että me päästään, niin kuin on se kaksi vuotta tai kolme vuotta, niin sitten ne saisi pyyhittyä jotenkin pois. Se ei tietysti voi niin olla niin lyhyt aika, että kannattaa mennä konkurssiin. Mä teen kerran semmoisen niin esi esityksen, mä puhun Sipilä ja mä puhun Orpon kanssa ja Lindström oli silloin, ja mä tein esityksen sinne että tätä konkurssilainsäädäntöä uudistettaisiin. Se meni hallitusohjelmaan, mutta kun se tuli ulos sieltä, niin ei sillä ollut mitään jäljellä enää. Sitten puhuttiin vaan jostain ihan muusta siinä. Mutta se on semmoinen asia, mikä me tarvittaisiin. Siihen me tarvittaisiin myös muutosta. No ei Ihmistä voi pitää 20 vuotta. Ei. Siis jos, miten paljon me menetetään niin kuin työtunteja ja hyviä yrittäjiä? Osa on hyviä, osa ehkä huonompia. <laughs> Ainakin on oppinut jotain, mutta se, että sä oot 20 vuotta niin – velka, tuota, tuota Vankeudessa. Velka -vankeudessa. Onko siitä jotain tilastoa, että kuinka paljon Suomessa on ihmisiä, jotka on se tällä tavalla velkavankeudessa? vankeudassa? No Kymmeniä niitä, tuhansia ky vähintään. Joo, niitä on paljon yrittäjiä. Joo. Ja ne ei vittisi alkaa tekemään mitään, koska ei ne, ei, jos ne, ne, ei voi perustaa yrityksiä, ne ei ole luottokelpoisia ja sitten jos ne perustaa, niin niiden tulot menee sinne. Ja niin se motivaatio ei, lähtee. Motivaatio lähtee sinne. Sitten on toinen asia, mikä, Mist, mitä, mikä mun mielestä on niin kuin, Tallinnassa on semmoinen systeemi, että jos sä investoit jotain, jotain yritykseen, niin sä et maksa siitä voitosta veroa. Eli sä et maksa sitä 22 prosenttia, vaan silloin jos sä investoit. No se on mennyt siellä väärin, koska, koska tota, ne on jättänyt ne rahat sinne yritykseen ja sitten ne on sijoittanut ne osakkeisiin ja sitten ne on siirtänyt ne Latviaan ja, ja, ja sitten ne on nostanut ne sieltä. Mutta mun mielestä Suomessa pitäisi olla joku semmoinen systeemi, että vaikka puolet siitä voitosta sun ei tarvitsisi maksaa veroa ja sitten sun pitäisi tietää se kohde, mihin sä investoit. Et me saata, nythän meillä on tuplapoistot, mutta että me saataisiin enemmän investointiin, niin me tarvittaisiin jotain porkkanoita siihen, koska sitten kun sulla on investointeja, niin sitten sä saat työntekijöitä ja silloin yrittäjän kannattaa tehdä se. Niin, Suomi on erikoisessa tilanteessa, että täällä pääomaa kuluu enemmän kuin siihen investoidaan, eli mikä tarkoittaa pitkällä tähtäimellä, että me tullaan köyhtymään. Et se on vain niinku ihan, ihan fakta. Ja nythän tässä on reilu vuosikymmen taas menetetty kaiken kaikkiaan. Ja hauska homma, että ollaan köyhempiä per capita tällä hetkellä kuin 2007-2008. Niin. Et, et, saa aivan, aivan uskomaan, Se on aivan uskomatonta. Ruotsin kanssa, käytiin pariteetissä, että me oltiin samalla tasolla. Nyt on Nokia Ruotsi... olikin suuri. No joo, Nokia oli siinä oli, oli muutakin, että oli yrityskauppeja hullu vuosi 2007. Mutta nyt ero Ruotsia on jo 20 pinnaa. Ja kasvaa. Mutta silloin kun tota Urpilainen oli valtiovarainministeri muistaakseni, se oli niin ja silloin se <tuh> laski tota voittoveroa. Niin silloinhan siitä tuli kauhea huuto, että tämä on ihan, ihan tota kauhea juttu. E, mutta, mutta sehän on todettu, että se lisää sitä. Ja, ja tota, Irlannissa on kaikista alhain, se on jotain 15 prosenttia. Ja siellä on niin paljon yrityksiä ja talous kasvaa, koska se on niinku, se on paras paikka – laittaa, perustaa yrityksiä. jos me haluttaisiin niin jotain radikaalia tehdä, niin meidän pitäisi tätä laskea ja, ja sillä tavalla saada enempää, enemmän yrityksiä. Joo, siitä mutta muista oli, kun Vatti kirjoitti joskus, että arvioi, että niin yhteisövero, eli firman pohjoistamassa – Mä voittoverossa, kun kaikki ei oikein ymmärrä, mitä yhteisövero tarkoittaa. Niin, niin tota, niillä oli semmoinen näkemys, että se tullaan kilpailemaan nollaan. että et alueet niin kilpailevat toisiaan vastaan. Joo. Ja, ja tota, EU-ssa taitaa olla nyt joku minimi, mitä se saa olla. Jotain se taitaa olla viisi kolmasosaa sääntöä, että Jaa. se voi olla vaan, tai voi olla vaan kolme viisi, viidesosaa pienempi kuin korkeimmassa. Joo. Mutta kun jokainen pikkuhiljaa pudottaa, tai että niin kymmenestä se, pinnasta viisi, kolme suahdin. viidesosaa, niin no joo, meillä on 20 pinnassa. Et, jo, on näet ja... sä, että tämä hallitus lähtisi. Mä, <laughs> <laughs> Jalli se on ihan humoristisella päällä. Nyt siis Tämä hallitus tätä... ei tule tekemään yhtään mitään siihen suhteen. Nah, eikä, ei. se ole, eikä se ole hallitusohjelmassa? Nähdötyspäivä on siis äh, tammikuussa 2021, <laughs> jos joku katsoo tätä tuota myöhemmin. <laughs> Joo, voidaan katsoa, että 2025 ja ei ole tapahtunut mitään. <laughs> Joo. Ei semmoisia toimia tulla tekemään, joka auttaa yrittäjyyttä. Se on ihan selvä tällä hallituksella. Et, et ne ei tee mitään muuta kuin ne asiat, mitkä lukee hallitusohjelmassa, koska ne ei pääse mistään muusta yhteisymmärryksi ja semmoisia asioita siellä ei ole, eli niitä ei tule sinne. Joo, se on harvinaisen totta, että mutta keskustapuolue pelasi korttissa äärimmäisen hyvin. Heillä oli kymmenen kynnyskysymystä hallituksen meno. He sai läpi 11. Mm -hmm. 11 ja, ja, nyt mennään sen mukaan, että välillä melskataan jostakin yhteisen veron tai pääomaveron nostamista. Sille ei tule kahteen ei. vuoteen tapahtumaan yhtään mitään, Joo. koska se ei ole hallitusohjelmassa. No, tämä on kun... hyvä, tämä bensavero on myös samanlainen juttu. Älä nyt, tämän... kun Orpo, Orpo jo eilen Twitterissä sanoi, että ei nouse tällä hallituskaudella emmekä tule sitoutumaan seuraavalla hallituskaudella, mutta niillä taitaa olla kokoomuksessa joku ohjelma, jossa he on itse sanoneet, että pitää nostaa polttoaineveroa. On, että... on niillä on semmoinen. Joo, no, he ovat varmaan unohtanut se <laughs> jossakin. Joo, minulle tämä ei nyt liity tähän. Mun mielestä se ei ole mikään ratkaisu siihen, että sä lisäät sitä polttoaineveroa tekniikka kulkee, tekniikka ja markkinoiden pitää itse hoitaa tämä ilmastonmuutoskehitys. Ja sitten kun me saadaan tarpeeksi halpoja sähköautoja ja käytettyjä sähköautoja, niin ihmiset pystyy vaihtamaan niihin, että se voi pakottaa. Vaikka se nostat polttoainevero, niin se ihminen, joka ostaa 2,5 tonnia auto, niin ei se ikinä pysty ostamaan sitä 14 tonnia autoa, vaikka se nostaa sitä polttoaineveroa kuinka paljon vaan. Ja on todettu, että, että hyvin toimeen tulevat ihmiset on ne, jotka käyttää eniten sitä. Ja. Suomalaisten autojen keskihinta on 3600 niin, euroa. Säh, uusien sähköautojen ne, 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 keskihinta on 50 000 euroa. niin mi miten? Vaikka se nostaisit niinku puolella sitä polttoaineen, ne, ei ne saa se Miten semmoinen tuki, joka olisi vaikka 60 tonnia per nuppi? Se se joo, mä teinhan kuusi autoa heti ja myyn ne ulkomaille. Siis Norjassahan oli semmoinen, että Tesla, silloin kun Tesla tuli, niin ne sai kauheat kauheat tota, verohelpotukset ja kaikki ihmiset. Siellä on Tesla eniten maailmassa, mutta ne joutuivat luopumaan sitten, kun kaikki osti sen. Joo, ja sitten niillä oli vielä tämmöisiä erikoisia, että mikä sulle sähköautossa sä pystyt ajan bussikaista, ja sitten Oslossakin on hirveät ruuhkat, niin <hysy> sä pystyt huruttelemaan. Sitten huomattiin, kun kaikilla on se auto, niin ei se oikein toimi <hysy> Joo, ähm, palataan vielä pikkasen tuohon paikalliseen sopimiseen ja, ja tota, kun kanssa sanoitte, että nyt tällä nykyisellä hallituksella, siis hallituksella, vuonna 2021 tammikuussa ää, nyt voimissaan, niin teidän mukaan ei tule tapahtumaan mitään, mitään kummempia muutoksia. Mutta tässä kuitenkin olisi siis se tilanne, että metsäteollisuus jättäytyy tämän. Ää... Niin se on ainoa tapa, millä se tulee Joo. tapahtumaan. Että jos niin. teknologiateollisuus esimerkiksi tekee saman tempun kuin metsäteollisuus tai joku muu työnantajaliitto tekee sen, ei tulla haataisen putiikki ikinä tuu tekee mitään paikalliselle sopimiselle. Mutta näet tästä, että, että voiko tämä olla sellainen kehityskulku, mikä tulee tapahtumaan joka tapauksessa, että sitten nämä liitot jättäytyy ja sen niin, meidän sopimusten... Se oikeastaan ja... että et, et Sipillä aio vahvasti paikallista sopimista. Se ei mennyt läpi. Sitten Sipilä oli mukana ehdottamassa itse äh, tota, luottamusmiespakkoa, johon Suomen yrittäjät sanoo ei. Ja sitten Sipiläkin, että miksi helvetissä teille ei kelpaa. Hän, hän hyvää hyvyyttä antaa tämmöisen luottamusmiespakko. Tiedättekö, mikä prosentti firmoista, missä prosentissa firmoissa ei ole luottamusmiestä? Niin. 93. Seitsemässä prosentissa firmoista on luottamus. prosentissa. minkälaiset ehdot pitää täyttää, että pitää olla luottamus? No siis kaikki firmathan voi järjestäytyä, mutta siis, meillä on... Se on, onko ja mä tyyppinen firma, niin siellä on omistaja, yksi työntekijä ja luottamus, niin se ei hirvittävän hyvin kanna. Ei. semmoista tres amigos hommaa. eikä, siis mä olin viime viikolla, Yhden firman, siis mä oon sijoittanut 26 firmaa, vasta kaksi konkurssia. Mm -hmm. tuota, älkää huoli, kun niitä tulee lisää. lisää tuota, niin, jo, meillä oli semmoinen strategiapäivä. Firmassa oli sovittu, että heillä on luottamusvaltuutettu, ja, ja hän oli paikalla. Ja ihan kaikki firman asiat avattiin, mutta ei, ei he tarvitse luottamusmiestä. Et, et, niin kun, luottamusvaltuutettu taas ei kelpaa AY-liikkeelle, koska jos firmassa on luottamusvaltuutettu, niin heidän – voimansa vähenee. Niin jo. Ja, ja ainahan se, että, että jos kysytään, että mikä teillä on tässä tämä bisnesmalli tuolla, tuolla, liittopuolella, niin se on se joukkovoima. Niin. Mutta tiedätkö, mikä tässä on suu, niin ongelmahan tässä? AY-liikkeen työntekijät, niin siis ne, jotka kuuluu AY-liikkeisiin, niin ne voisivat – ihan hyvin sopi paikallisesta sopimisesta. Tässä on kysymys siitä, että AY-liikkeen pomot ei halua tehdä sitä, koska ne ei halua vähentää valtaansa. Ja niitä on aika vähän kuitenkin. Että se pitäisi niin kuin saada murrettua. Joo, siinä se on, että ainakin tasolla metsäteollisuudesta kerrotaan semmoisia tarinoita että aikaisemmin, että paikallisesti jos haluttu tehdä jotakin. Ja sitten herrat Hakaniemestä on sanonut, että ei käy. Niin. Mutta ilmeisesti se on nyt pakon edessä muuttuu. No, totta kai. Kyllä verotus on semmoinen, että jos me tehtäisiin radikaaleja muutoksia verotukseen, niin me saataisiin yrittäjiä lisää Suomeen. Mä en puhu nyt vaan, vaan tästä voiton verottamisesta, vaan mä puhun yleensäkin verotuksesta. Että kun meillä on Euroopan korkein verotus, niin ei me houkutella tänne myöskään semmoisia tota, tekijöitä ja, ja hyviä yrittäjiä muualta maailmasta. Että se on ihan selvä. Joo, tai siinä on ollut ihan käytännön ongelmia, että sä oot polilta valmistunut tohtori aikaisemmin, jos sä et heti löytänyt työpaikkaa, niin sut potkastiin saman tien pihalle. Nyt sitä on pikkuhiljaa niin otettu pidemmäksi, pidemmäksi, sitä. Ja sitten musta oli tässä joulun alla oli erittäin hyvä tarina, että, että, että naishenkilö Yhdysvalloista, oma, Joo, oma, oma supersijoittaja, oli. Super super oli väärää, rasti jäänyt laittamaan väärään kohtaan, niin heitettiin maasta pihalle – niin mä itse asiassa tänne sosiaalisen median puolelle, että mikäli me emme halua etes näitä ihmisiä, niin mäkin rupean äänestämään persuja. Mm. Et lähdetään sitten sille linna, että ei tuoda Suomeen yhtään ihmistä. Että et Jos sen, sen kaliberi ihmiset ei meille kelpaa, tai niiden tuleminen tehdään ihan helvetin vaikeaksi, niin miksi ihmeessä me edes yritetään? Joo, tästä tätä huippuosaajien rekrytointia ja maahan maahantuloa käsiteltiin tuossa Risto Siilosman ja Jyri Engströmin kanssa just pari jaksoa taaksepäin. Ja nyt kaikille Me ollaan esitetty viikäksi, että... sellaista viisumia, jonka pystyisi, jonka pystys, tota, äh, suurlähetystöt myöntämään ja sillä tavalla ne ihmiset pääsisi suoraan tänne. Se, sitä pitäisi helpottaa suunnattomasti. Jos, sulla on, jos, sulla on, jos sä oot hyvä ja sulla on työpaikka ja kaikki, niin eihän siinä tarvitsisi mitään muuta kuin tehdä tämmöinen työviisumi, että sä pääsisit tänne ja sen saisi suurlähetysteistä, mutta ei, ei sekään Niin ole se olisi kahden viikon takuu. Niin. Ja siis tota, jutellut tota, Supercellin Paanasen kanssa, niin sanoi, että hän kävi erään koronaa Espanjassa. Suomalaiset siis Pelifirmat kilpailee myös espanjalaisten kanssa mm. parhaista tekijöistä. Niin Espanjassa oli sanottu jo, että meillä on tämmöinen taku, että kahdessa viikossa, kun on niin kuin nimi joo. paperissa, niin sä pääset maahan. Meillä menee yhä semmoinen kuudesta kahdeksan kuukautta voi mennä, että ihminen pääsee maahan. Ottelikohan se kahdeksan kuukautta, että se pääsee räntäsateeseen vai lähteekö se marpeijalle, niin marpeijan niin, kulmalle? Jossainhan sen pitää, pitää elää sen kuuden kahdeksan kuukauden aikana kanssa, niin sehän keksi uuden duunin. Sitten jos ei siis ota tätä työpaikkaa, että ei tuossa ole niinku mitään järkeä. Ja siitä on puhuttu ja aina kun sä kysyt siitä, että miten se on mahdollista, niin ei, ei, me nopeutetaan koko ajan sitä. Mutta sille asialle ei kukaan ei tee mitään. Joo, itse tähän asiaan joutunut itsekin yrittäjänä tutustumaan, kun joskus tuon ulkomaalta työntekijöitä ja sitten Tuli herra A Venäjältä ja oli niin vaikeaa, että piti saada kaiken näköistä proopuskaa. Ja sitten asia vai ei edennyt, ja sitten mä katsoin, että ketä on muuten Pietarin konsulissa duunissa. Mm. Ja löytyi kaksi vanhaa opiskelukaveria. Ja sitten kirjoitin, että ettekö te vois auttaa. Sitten ne helpasivat, että se oli niin kuin neljä kuukautta nopeampi kuin muilla. Mm. Epärehellisin keinoin tietenkin, mutta mm. se oli neljä kuukautta nopeampi, ja sittenkin se oli vielä kuukausia. Ja tätä osittain tätä selitetään sillä, että on yhdenvertaisuusperiaate. Ja se on super, huippuohjelmoja, ja sitten joku muu, joka hakee Suomen viisumia – niin se supersellin huippuohjelma ja paperi menee sinne pinon alimmaiseksi. Ja sitten sitten pinon päältä kaikki muut mm -hmm. ja sitten se tulee sieltä, kun se tulee omalla vuorollaan joskus, niin, niin tuota, tuota, käsitellään. Kyllä se, se pitäisi muuttaa, että jos sulla on esimerkiksi työpaikka valmiinen, niin sun pitäisi heti saada se viisu. siis sehän on niin kuin Suomen bisneksen äätyy. Mehän tienottaa siitä, että me saataisiin työntekijöitä tänne. En mä niin voi ymmärtää tuota. Että... Mitäs, mitä mieltä te olette Tästä, tämä itse asiassa tuli juuri tässä um, Siilasmaa ja Engelsomin jaksossa esille, että, että jos nyt mietitään esimerkiksi tätä koronatilannetta ja etätöiden määrä on lisääntynyt ja Suomi on monessa suhteessa itse asiassa yllättävän otollinen paikka tehdä etätöitä, niin pitäisikö meidän miettiä, että miten voisi olla mahdollista tulla Suomeen ja kuitenkin työskennellä ulkomaiselle työnantajalle? Koska tällä hetkellä se menee niin, että Suomeen ei voi tulla, jos ei ole siis suomalaista työnantajaa. Nyt on ollut semmoinen pilotti kuin 90-day-fina. Eli se päästää 90 päiväksi tänne tekemään duunia. duunia tuota, ainakin sitä on kovasti mainostettu. Mutta siis mä en ymmärrä, että mitä meillä on hyviä veronmaksajia vastaan. Siis niin. ihmisiä, jotka on. Niin kuin ei tänne kukaan tule siivoamaan, tai siis tuota, tuota, jos sanotaan, että sä olet vaikka Yhdysvalloista. En mene siivoamaan, vaan ne menee mieluummin rekisteriin, kun ne tienaa enemmän. Ja, tuota, mutta jos ajatellaan, että Yhdysvallassa tulee ihminen Suomeen, niin hyvin todennäköisesti on erittäin koulutettu. No. Hän on motivoitunut ja hänellä on omat syyset tulla tänne. Hmm. Ja todennäköisesti hän päätyy erittäin hyvin palkattuun duuniin. Mi mitä meillä on heitä vastaan? Mi mitä? Mikä on se syy? Selittäkää mulle joku, että Ei. mikä on se syy? Byrokratia. No, no se on varmaa, että niin kuin... meillä olisi niinku houkutustekijöitä kuitenkin, vaikka puhutaan aina testa ja tästä, niin meillä on kuitenkin puhdas luonto ja meillä on tämmöisiä asioita, ja joku voisi ehkä miettiä, että Suomessa voisi olla kivakin tehdä töitä. Että joku sanoi justi, että hän haluaisi muuttaa New Yorkista pois ja tulla Suomeen tekemään töitä, koska hän on niin kyllästynyt siihen paskaan, mitä siellä on, niin kyllä meillä on jotain houkutustekijöitä. No, on on ja, me, ja me voitaisiin saada ihmisiä töihin, mutta... Silloin meidän pitäisi tehdä ne asiat niin, että tämä houkutteli sitä. ja Mä en voi niin kuin ymmärtää, miksi tätä ei saada aikaiseksi. Yksi asia, miksi, miksi Suomessa on hyvä päivähoito. Että just vaikka siellä New Yorkissa, niin ensinnäkin, että sä et saa lasta hoitoa. Joo. Ei ole. Tai sitten se on ihan sikamaisen kallista. Niin, niin tuota, tuota, Tämmöiset pienet asiat. Hyvät koulut, hyvät päivähoidot. Ja... Pääkaupunkiseudun ulkopuolella hyvin edulliset asunnot. Joo. Et, et, on paljon, sitä paitsi nyt ei ollut räntä sanottu, aivan loistava hiihtokeli, tuota, ihanaa hiihtää. <totot> nyt se muuten muuttui rännäksi. <totot> ja, mä olin aamulla hiihtämässä, vielä oli hyvä. Vielä <tot> oli hyvä. <tot> Joo, entä sitten ähm, tämmöinen ajatus, tämä tuli myös siinä, siinä Silasmaa Engelsframin jaksossa kans vielä lisä, lisänä, että jos miettii nyt Migriä, niin Migrin nykyinen tehtävä on karsia maahantulijoista kaikki epätoivottavat pois. Niin mitä jos sitten perustettaisikin Migrin rinnalle joku semmoinen organisaatio, jonka tehtävä olisi aktiivisesti houkutella niitä kaikista parhaimpia työntekijöitä Suomeen. Eli sen sijaan, että, että toimitaan siivilänä ja ei kun vokasita, pitäisi perustaa niin, semmoinen, joka, joka, joka käsittelisi vaan näiden jotka tulee töihin tänne. Pitäisi olla semmoinen laitos oma, joka käsittelisi vaan semmoisen, jotka ihmiset, jotka tulee töihin ja joilla on työpaikka. Ja niiden ei pitäisi mennä esmigriin sisään, koska nehän käsittelee ihan erityyppisiä ihmisiä. Joo, tuo itse asiassa, mutta tässä on varmaan se tasavertaisuuden ja samanvertaisuuden periaate, että kaikki pitää laittaa samaan jono. <coughs> jo, mutta jos ton... tehtäisiin muutos. <coughs> Joo, ja tai sitten olisi ihan viilesti se, että, että niin kuin firmalta, kun sä oot lausunut, että sulla on työpaikka, niin sä voit tulla Suomeen. Että lainsäädäntö on semmoinen, mikäli sulla ei ole työtä, työpaikkaa, niin sulta voidaan ottaa se pois. Joo. Et, et, nythän se menee todella jännäksi, että tuota, tuota, vaikka se, että niin on tarveharkinnan parissa, hyvin monet ei ole tarveharkinnan parissa, että se kyllä voi tulla Suomeen. Mutta sitten tulee se, että se byrokratia rattaisi. Tämä on ollut edellistä, edellisen, edellisen ja nykyisen hallituksen painopistealueena. Ei ole tapahtunut yhtään mitään. Että niin kuin se, kuinka monta päivää se odottaminen on vähentynyt, niin se ei ole välttämättä vähentynyt yhtään. En tiedä, onko se jopa noussut. Meidän pitäisi miettiä tätä niin kuin bisneksenä. Suomi on bisnes, ja meidän pitää houkutella niitä ihmisiä tänne, ja meidän pitää tehdä semmoisia juttuja, jotta me saadaan ne ihmiset houkuteltua tänne. Meidän pitäisi tehdä bisnestä näillä ihmisillä. Meidän pitäisi saada veromaksajia tänne, meidän pitäisi saada työntekijä. Mitkä on ne asiat, joilla me saadaan ne ihmiset houkuteltua, ja tämä tapa, joka meillä tällä hetkellä on, niin se ei auta sitä yhtään. Onko siellä joku ajatus tai käsitys siitä, että jos nyt kerran näistä paikallisesta sopimisestakin ollaan puhuttu 90-luvulta asti ja näistä tota, ähm, työperäisen maahanmuuton suhteen, niin tästäkin on puhuttu jo pitkän aikaa, että miksi mitään ei tapahdu? Onko tälle jotain? Se on Jalliksen vika. <laughs> Se on poliitikot. Se on poliitikkojen vika. Poliitikot ei uskalla tehdä semmoisia päätöksiä ja, ja, ammattiyhdistysliikkeet on, on, on tota, on niin ne voimissa. Ja mie, no, mietin nyt tätä asiaa, mitä tapahtui viime vaaleissa. Ammattiyhdistysliikkeet rahoitti sosiaalidemokraatteja miljoonilla ja vasemmistoliittoa miljoonilla, jotta ne pärjäisivät vaaleissa. No, nyt ne on pääministeripuolue. No, Kuvittelee, että ne kusee niille päälle tai tekee jotain semmoisia asioita, jotka ei ole hyviä ammattiyhdistysliikkeille. Ei tietystikään. Nämä kaikki on korporaatioiden kanssa naimisissa ja ne noudattaa niiden juttuja. ja Se on se syy, miksi tämä systeemi ei koskaan jämähdä. Tähän pitää saada iso muutos ennen kuin tämä muuttuu. Näin että onko tässä myös ähm, ammattiyhdistysliikkeen lisäksi työnantaja puolella sitten, että onko niilläkin vastuun? Tai eikö, et, et, sen sijaan, että pelkästään syyttäisi ammattiyhdistysliikettä, niin pitäisikö tätä katsoa kokonaisuutena? No onhan siis korporaatioita, työnantajajärjestöjä, niin he kyllä pitää ihan samalla tavalla omasta vallastaan. Kyllä. Ja alun perin perheyleissitovuus on tullut ihan siitä syystä, että, että oli sahureita, jotka palkkasivat työntekijöitä halvemmalla Joo. puupuolella. Ja, ja sitten haluttiin estää, että joku saa rekrytoitua halvemmalla, niin työn, järjestäytyneet työnantajat ja sitten järjestäytyneet työntekijät päättivät, että nyt pakotetaan nuo muutkin samaan malliin. Että mm. ei se käy, että joku saa puuta viisi senttiä halvemmalla tunnissa. Että jos rupeaa katsomaan sitä historiaa, mistä se on lähtenyt, niin se on aivan uskomatonta. Mutta se on se jännä homma, että niin kuin, olen itselleen antanut ymmärtää, että näistä alle kolmekymppisistä, jotka tällä hetkellä hankkii itselleen ansiosioiden naisen työttömyysturva, eli ottaa käytännössä vakuutuksen, niin tuosta seitsemän kymmenestä ei ota liiton Ei ota. Et kyllä se muuttuu koko ajan. Mutta siksi nämä, just nämä johtajat haluavat pitää sitä valtaa, kun ne näkee, kuinka se iso se muutos on. Ja sittenhän meillä on rahastoja, jotka ei ole ammattiyhdistysliikkeisiin sidoksissakaan. Ja ne, niiden, ne kasvaa koko ajan. Mutta jos tähän lähti niin kuin jostain alkuajoista, että oli patruunoita ja työntekijöitä ja silloin tarvittiin joku, joka huoletti näitä työntekijöistä patruunen vastaan. No onko tämä tilanne muuttunut sen jälkeen? No on ihan helvetisti, mutta mikään siellä puolella ei ole muuttunut. Mitä sitten, jos miettii vaikka kevyt yrittäjyyttä? Tämä on yksi sellainen, mitä olen joskus pohtinut, että, voiko olla niin, että kevyt yrittäjyys on semmoinen, sanoa, ohituskaista tässä tai kierto tietyllä tavalla, että, et, et jos miettii, että nuoret tai nuoresta yhä vähemmän kuuluu ammattiyhdistys tai niin kuin näihin liittoihin, mm. niin voiko tämän kevyt yrittäjyyden kautta tulla muutos semmoiseen ikään kuin paikalliseen sopimiseen, että sen, et sen sijaan, että, että yritykset palkkaisivat työntekijöitä, niin sitten niin kun otetaankin alihankintana no yksi joltakin. On just semmoista. Niin, yksi yrittäjät on tosi huonossa, siis yksi yrittäjistä ää, 20 prosenttia tienaa alle tonnin kuussa. Ne. Suomessa ei ole olemassa mitään työehtosopimusta, mistä saisi täysin. Niille, täysi, täysi, täysillä, se että, niin, täysillä työtunneilla niin saisi tonnia ja itse asiassa 40 prosenttia tienaa alle kaksi tonnia. Mä sanonut, että monen ihmisen yksi yrittäjyys on itse asiassa tulonsiirto heidän asiakkaille ja heidän niin päämiehilleen. Mutta siis, että työn, sit... teon muodot varmaan muuttuu, että voi olla, että ihminen on puolet ajastaan tuota jossakin duunissa ja puolet ajastaan tekee jotakin muuta, on vaikka kevyt yrittäjä. Että Yhdysvalloissa siis, mä oon kirjoittanut kirjaankin tästä pitkän pätkän, niin siellä on äh, oli 40 miljoonaa vai 50 miljoonaa, ihan valtava määrä. Mutta niillä on keskimäärin joka kuukausi neljä ja puoli toimeksiantajaa. Eli heitä ei voi kiristää, että, että jos sulla on neljä ja puoli toimeksiantajaa, jos yksi on huono, niin sä me otat uuden. Yeah. Ja se, se on raakalla tavalla paikallista sopimusta. No, Freelancer on vähän kuin yksin yrittäjä. Se on yksi yrittäjä. Mutta siis yhdysvalloissa, niin, niin tota, sitten ne onkin hirmu tyytyväisiä monet niistä. Ne on paljon tyytyväisempiä kuin siinä, että ne oli siellä korporaatiossa ja niitä pompoteltiin. <laughs> siinä on vapautta ja vähän niin kuin vastuuta. Niin, enemmän palkkaa varmaan. <laughs> no, Miten muuten ajattelet, että siis jos yksin yrittäjän asemasta, että... Se on huono se asema siksi, että että ensinnäkin se sosiaaliturva ja sen maksaminen on tehty semmoiseksi, että ei niiden kannata sitä maksaa, ja sitten ne jättää sen maksamatta, ja sitten toinen asia on se, että jos ne sairastuu, niin ne ei saa palkkaa, ja silloin ne menee sairaanakin töihin, että niillähän ei ole niinku mitään suojaa Suomessa. Tarvisiko tähän jotain lainsäädännöllistä muutosta? Joo, siitä on keskusteltu, että pitäisikö esimerkiksi tämä aluva, alivakuuttaminen niin jollakin tavalla, että tuleekin korkeammat minimit, mutta siis yrittäjäeläkkä. Se on se hauska homma, että jos sä maksat sitä 20, on se 20 vai 25 vuotta, maksat miniminä ja siitä tulee kuin kelpoinen summa niin kuin sen, 20 vuoden aikana, niin sä saat vähemmän eläkettä kuin sä saat takuueläkkeen muodossa. Se mm. on 150 euroa. Sitten on aika moni varmaan, että paska yeah. sitten ne kuvittelee, että mä säästän ne itse johonkin, eikä ne tee sitäkään. Ja siinä on osa, ne ajattelee just niin, että ensi kuussa mä sitten tai ensi vuonna. Joo, ja sitten se vielä iso ongelma on se, että kun tuota, normaali eläkejärjestelmä on niin sanotusti rahastoiva, sitä on paristaa miljardia, mutta yrittäjäeläke ei ole rahastoiva, sitä ei ole rahastoitu mihinkään. Et kaikki, mikä tulee järjestelmään, niin menee saman tien ulos. Ja, ja, se on vaan huono diili monelle. No. Mutta onko tähän jotain semmoista jos, jos nyt miettii ne tukiverkkoja, niin pitäisikö niitä sitten lähteä rakentamaan? No nythän on tehty siis, kun tuli korona, niin saatiinkin ihan mahdottomia asioita aikaiseksi. Esimerkiksi se, että, että YT-neuvottelussa lomauttaminen äsper heti käytännössä pystyt tekemään. Ää, yrittäjät pääsi... Ää, niin kuin tuota, se tuota, se tuota, loppuu muuten kyllä. No kaikki hyvää loppuu aina aikana. <laughs> Kuten tämä ohjelmakin loppuu ihan kohta. <laughs> Mutta mut että et, niin kuin lomauttaminen pystyttiin tekemään ilman... Niin iso tuota, tuota, neuvottelua. Mm. Samaan aikaan niin yrittäjät ja yksi yrittäjät pääsivät tuota, työttömyysturvan pariin, että firma ei tarvitsekaan lakkauttaa, kun aikaisemmin on ollut ihan älyttömiä, että lakkauta firma ja sitten saat jotakin tukea. Niin, niin, on tiukka paikka. Niin ne asiat, jotka ovat olleet vuosikymmeniä täysin mahdottomia, mm. niin neuvotellaan niin kuin parissa viikossa. Mutta nämä ovat just näitä asioita. Jos me olisi tämän tyyppisiä asioita jatkuvasti, niin silloin me tota meillä tulisi näitä joustoja enemmän ja silloin meillä on helpompi palkata ihmisiä, jos niistä pääsee eroonkin. Nyt sä et uskalla palkata, kun sä et pääse eroon ja sitten jos sun pitää päästä eroon jostain, niin se pitää olla se, jonka sä oot viimeiseksi palkannut, vaikka se voi olla se tehokkain tyyppi ja se voi olla ihan paska, jonka sä oot ekaksi palkannu, niin sä et voi siitä päästä. Niin täällä on niin paljon niin kun, semmoisia kankeita juttuja, jotka tekee sen, että ihmiset ei halua, yritykset ei halua palkata, ne mieluummin vuokraa jonkun tai ottaa jonkun muun. Oh, niin vuokratyövoima kertoo oikeastaan vain niin työmarkkinan tuota, joustojen puutteesta, koska se vuokratyövoima ei ole yhtään halvempaa per tuhti. Itse se on kalliimpaa, koska se on pakko maksaa ihmiselle se työehtosopimuksen äh, mukainen palkka ja, ja päälle se, ei... se firman voitto-osuus. Kyllä. <laughs> niin, tuota, varmaan moni olisi mieluummin siellä firmassa Duunissa eikä siellä äh, äh, vuokratyöfirmassa. minkä teet? Järjestelmä on rakennettu näin. Mulla on yksi esimerkki, oli tässä pari päivää sitten yksi kaveri. Kaveri, joka tota, tuli kysyä multa, että kun hän on tehnyt töitä tässä firmassa ja niiden piti palkata hänet ja, ja nyt ne lähetti hänelle viestin, että, että koska sä laskutat sun firmaa. No kaveri on 19 ja sehän sillä mitään firmaa on, mutta tällä tavallahan se yritetään niin kiertää. Niiden ei tarvitse maksaa sitten työnantajamaksuja ja, ja, ja tota, ne pystyy lopettaa sen sopimuksen, koska ne haluaa. Tämä on ihan turva. No mä sanoin, että lähetä viesti sille, että ei sulla ole yritystä, että sä oot kyllä palkka, palkka sä haluat palkan sieltä, että tällä tavallahan sitä yritetään kiertää. Joo, ja on aina sytkiä yrittäjiä, jotka yrittää kaikella mahdollisella niin. tavalla. Että sen takia joskus on rakennet, tai lait rakennetaan aina heikoimman mukaan. Niin jo. Ja sitten siinä tulee ylilyöntejä. Valtaosa yrityksistä ja työntekijöistä on varsin kunnollisia niin sanotusti. Olisitte sitten semmoista mieltä, että, että jos tämä paikallinen sopiminen – toteutuisi paremmin ja jos, jos tota, palkkauksessa olisi enemmän joustoja, niin silloin kevyt yrittäjyydelle olisi vähemmän tarvetta. Vuokratyövoimalle ylipäätään olisi vähemmän tarvetta. Et, et, niin kuin, se, joka tässä voittaa tällä hetkellä on vuokratyöfirmat. Ne on sen verran isoja nyt, että ne osaa puljata ne paperit ja kaikki muut työsuhteet silleen, että ne pääsee – niistä työntekijöistä eroon. Et, et, hehän on tässä voittajia. Se on ainoa tapa, millä me saataisiin työttömyyttä pois, on se, että paikallisista sopimista lisätään. Mutta mä oon jotenkin niin kyllästynyt puhumaan tästä paikallisista sopimisesta, kun kukaan ei tee mitään koskaan. No. Mitäs, et, mä ajattelin innoissaan, kun mä tulin politiikkaan, kun kokoomuksella oli se listalla, että paikallinen sopiminen – ja nyt tulee oikeisto-hallitus, että nyt varmaan tehdään paikallista sopimista, mutta ei tehty mitään. Se vaan ei etene. Mitäs se, että tuli pakko Niin. <lain> Tämmöinen loppuun vielä. myös ähm, kysyä teidän näkemykset perustulosta tai sitten aktiivimallista. Että jos miettii, että Tanskassa on täm, jos nyt vähän käyttäisi kielikuvaa, niin aktiivimalli potenssiin kymmenen. Että Tanskassa on ähm, hyvin helppo pistää työntekijät tai niin irtisanoa työntekijä, mutta vastaavasti sitten taas siellä on hyvä työttömyysturva, mutta se on ehdollinen, että jos sitten taas ei hae duunia, niin sitten taas se työttömyysturva pienenä aika nopeasti. Se on se työttömyysturva siellä. Eli sä saat kauhean paljon rahaa alussa, kun saat oot ekat, kuukaudet ja sitten se menee alaspäin. Että sitten sulla kun sä oot ollut tarpeeksi kauan työttömänä, niin on pakko hakea töitä. Ja se on se malli, mikä meidän pitäisi saada Suomeenkin. Joo, ja Tanskassa on se muuten, että jos ei rupea löytymään työpaikkaa, niin kunta työllistää sinut ja se pääset niin keräämään roskia tienposkesta. Ja tuossa Luin taannoin, että Suomi on maailman ainut maa, jossa on aito, aidosti perustulo, mutta sitä ei kutsuta perustuloksi. Se on itse asiassa toimeentulotuki. Ja, ja. ja sen, sen saa jokainen, jos sulla ei ole niin tuloja tai sä pystyt elättämään itseäsi. Se on käytännössä niin lopulta perustulo. Mutta siis, että Tanskan on paljon hyvää. Eli itse asiassa osittain tämä Osmo Soinin vaarakin niin minäkin voin sanoa, että osittain se on sitten niin kuin pelko pelko siitä, että sä joudut sinne kunnalle kuokkimaan tien varten, niin sä etit minkä tahansa työpaikan, koska ne ei ole hyviä. Ja en ikinä usko, että sanon että aikoinaan meillä oli kunnan töitä, kun ihmistä ei saanut duuneja, niin sitten mentiin kunnan duuneihin. Ehkä meillä on, pitää saada joku näköinen malli kunnan duuneista. Että, että niin kun ansiosinainen päiväraha pitäisi ulottua kaikkiin, se pitäisi olla porrastettu ja sitten jos ei löydy töitä, niin sitten sä menet niinku tukitöihin. Joo, Tanskassa on se homma, mikä niillä on kanssa erilaista, että siellä on niinku päätyötöntä työntekijää niitä ihmisiä, jotka auttaa niitä paljon enemmän kuin Suomessa. Et sun pitää sit tarjota näille ja auttaa niitä myös etsiä sitä töitä, että et, et sä tarvit myös, se verkosto pitää parantua myös Suomessa. Mutta täh, tähän ammattiyhdistysliikkeet sanoo, että ei sitä voi, ansi ei sitä voi porrastaa. Se on yksinkertainen asia, että se on loppu se niin, se on heidän sisäänheitto tuote ollut. He on ihmisille, että tuu liittoon, että saat liiton päivärahat. No nykyisin saat liiton päivärahat olematta liitossa, eikä tarvitse maksaa niille kymmenyksiä. Niin. Sitäkin on tutkittu ja aika moni ei tiedä, että, että ne, ne, ei ole mitenkään kytkyssä. Nuoret tietää, mutta vanhemmilla ja, on ongelmia. Ne on niin luulee, se, että se on aina. Siksi ne on mennyt mm. sitten. Yksi, yksi sellainen, mitä on miettinyt, että, että on, onko mahdollista, että Tanskassa tämä malli toimii sen takia, koska Tanska on sen verran pieni maa. Siellä on helppo liikkua paikasta toiseen. No tä, tä, Tämä haluaisin nyt ampua alas, koska Me olen pyörinyt Tanskassa. Paikassa. Se ei pidä paikkansa, että Ranskan kol ta, anteeksi, Tanskan kolme suurinta kaupunkia, että niin kuin on Aarhus, Odense ja sitten Kööpenhamina. Jos sä meet niin Kööpenhaminasta niin se on nopeimmillaan sanotaanko viisi tuntia. Odessenkin on yli kaksi tuntia. Että se ei ole missään tapaa, eihän kukaan valvota Suomessa, että sä asut Kuopiossa, että sun pitää käydä päiväseltään Helsingissä töissä. Ei varmaan Tanskassakaan, että se, ei, se, ei, se, se on ihan niin se on vale. Kun jotkut sanoo, että kyllä se Tanskassa onnistuu, kun se on yksi äh, työssäkäyntialue. Että sulla on niin suurin kaupunki ja kaksi seuraavaa, niin toisen on kaksi tuntia ja toisen on yli viisi tuntia. Ei se ole mikään niin kuin yksi, äh, yksi työssäkäyntialue. Joo. Entä sitten ihan lyhyesti vielä? jos miettii perustuloa. Kun sitä on sitten taas jotkut esittänyt, että tämmöinen perustulo, jossa työntekeminen olisi aina kannattavaa. Idiottimainen niin olisi... ajatus, älä jatkaa yhtään eteenpäin, koska okay, sitä on tutkittu. se oli just tutkittu ja tuota, tuota, Suomen perustulokokeilu ja lopputulos oli se, että ne, jotka sai perustuloa, niin ei tehnyt käytännössä yhtään tuntia enemmän tai tunnin enemmän teki töitä. Mm. Niin kuin tuota, Oliko se nyt per viikko? Mä en usko siihen perustuloa. Et, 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 et se, se ei vaan niinku – tuolla tolla mallilla se ei toiminut ollenkaan. Ja muistakaa, että meillä oli perustulokokeilu, – jossa verotusta ei otettu huomioon ollenkaan. Eli sä sait sen Joo. 600 euroa. Se oli älytä. Eli sä pystyt olemaan muualla töissä ja sait sen. Ja lopputulos olisi, että silloinkaan se ei kannattanut. Mutta se, otetaan vielä <hä> – niinku kylkeen toito, että sulla verotetaan pois sitä perustuloa. Siis – kaikki ne, jotka oli toivonut hyviä tuloksia, että nyt me mennään perustulaan, ne on ollut hyvin hiljaa. Niin. Ne, ei ole kommentoida. ollenkaan. Joo. Mutta hyvä. Hei, uh, otetaan loppuun vielä semmoinen kummaltakin parilauseen tiivistys. No siis me ollaan puhuttu verotuksesta, paikallisesta sopimisesta ja, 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 sitten meidän pitää saada ihmisiä helpommin Suomeen töihin. Mun mielestä se on niin, että me ei tarvita lisää firmoja eikä yrityksiä, mutta me tarvitaan lisää työntekijöitä yrityksiin. siinä esimerkiksi paikallinen, sopimus on varma, paikallinen sopiminen on niin kuin ihan ydinasioita. All right, mutta hei Kim ja Jallis, kiitoksia teille molemmille. Kiitos. Ja Kiitoksia kaikille katselijoille ja kuuntelijoille. Jos tykkäsit, pistä peukkuu ja tuu kommentoimaan tuonne tubeen. Jos kuuntelit podcastia, niin tuu pistää kommenttia meidän Instagramiin ja me nähdään ensi jaksossa.